Moikka! Tänään sukelletaan universumiin, jossa hyvän ja pahan taistelu käytiin 80-luvulla lasten leikkihuoneiden lattioilla. Mä oon tullut Riston luokse ja me puhutaan Masters of the Universeista. Tervetuloa Eterniaan. Masters of the Universe-ilmiö lähti liikkeelle Yhdysvalloissa, kun Mattel aloitti lelujen tuotannon vuonna 1982. Vuosina 1983-1985 Filmation teki He-Man and the Masters of the Universe-animaatiosarjaa, jota esitettiin myös Suomessa kolmoskanavalla 80-luvun lopulla, eli vähän siinä vaiheessa, kun buumi maailmalla alkoi jo hiipua. He-Man ei pysynyt vain leluissa ja telkkarissa. Universumin vahvin ehti seikkailla myös kotimikroilla. Tässä jaksossa nähdään myös vähän millaisiksi sen seikkailut kääntyivät tietokonepeleissä. Ja jos halusi lisää He-Mania, niin sitä tuli myös postiluukusta. Masters of the Universe ilmestyi Suomessa Kustannus Oy Semikin julkaisemana sarjakuvana. Toimiiks toi mikki vielä? Mikki toimii ja efekti toimii myös. No, anna palaa. Oliko tää niinku ukkonen? Tää on ukkonen varmasti olevinaan. Et ikinä nappaaminen He-Man. Tää sun kokoelma on aivan järjetön. Mistä tää on lähtenyt liikkeelle? Kyllä tää niistä lapsuuden leikeistä on lähtenyt, että siellä on ne muutamat perushahmot ollut aikoinaan ja joskus aikuisiellä sitten kirpparilla taisi tulla vastaan ensimmäisen kerran motuhahmoja sitten lapsuuden jälkeen ja homma aika nopeasti eskaloitu ja nyt ollaan tässä pisteessä, mikä näkyy tässä mun harrastehuoneessa. No missä pisteessä me ollaan? No ainakin siinä, että vintage-motut löytyy kaikki ja vähän enemmänkin. Milloin sun Vintage Masters of the Universe-kokoelma tuli täyteen? Mikä oli se viimeinen puuttuva palanen, mikä siihen piti lisätä? Mun kokoelma tuli täydelliseksi varmaan noin ehkä 5 vuotta sitten. Viimeinen puuttuva palanen oli tämmönen jättiläinen nimeltä Megator, eli näitä on tullut tonne Italiaan aikoinaan myyntiin vaan tämmönen Tytus ja Megator-hahmot, niin tää Megator oli se, mikä mulle jäi viimeiseksi. Ja onnistuin löytämään, tai itse asiassa erään lehtijutun perusteella sanoin silloin, että mun kokoelmasta puuttuu vielä tää yksi jätti ja sitten on täydellinen kokoelma, niin Oulusta kaveri otti yhteyttä, että hänellä olisi tämmönen. Hän on ostanut joskus vuonna 1988 Roodoksen reissulta sen ja se on ollut hyllyssä kymmeniä vuosia ja nyt hän voisi luopua, että oli sen verran hyvä tarina, että nyt pääsee sitten uuteen kokoelmaan esille ja kiitokset hänelle, kokoelma tuli sitä myötä täydeksi. Tässä me nähdään Masters of the Universe Vintage-aluksia. Tässä pitäisi olla kaikki, ainakin kaikki mitä mun laatikoista nyt löytyi tällä erää ja kivat värit. Näissäkin on patteritoimintoja ja sitten on tämmöisiä vedettäviä toimintoja ja mä ajattelin, että voitaisiin ehkä testata toimiiko nämä laitteet vai räjähtäisi nämä kappaleiksi, niin kuin joskus on myöskin käynyt. Tämä ei ole patterilelu, vaan tämä on tämmöinen vedettävä. Nyt ette mä ylilataa tätä. Katsotaan mitä käy. Aivan mahtavaa. Teillä on ainakin pökerryksissä, jos ei muuta. Mikä on sun ensimmäinen Masters of the Universe-muisto? Ensimmäinen muisto tai muistot varmaan liittyy kyllä siihen Filmationin piirrettyyn ja siihen tunnariin, että kuinka hyvä fiilis siitä tuli lapsena. Niitä katsottiin videoiltakin sitten ihan puhki, kulutettiin näitä kasetteja. Sitten aika nopeasti tuli myöskin nämä figuurit. Alettiin miettiä, että miten nämä pelaa yhteen, luotiin omia tarinoita ja leikittiin uudelleen niitä Filmationin tarinoita kavereiden kanssa. Kun oli aika rajattu se kokoelma silloin aikana, mutta taisi olla 3 perushahmoa, niin mä muistan, kun samassa pihapiirissä asui sit muita lapsia, kenellä oli vähän muita hahmoja, niin niitä yhdisteltiin ja jollain oli jopa pääkallolinna, niin sehän oli tosi mahtavaa. Se, minkä mä olisin halunnut pienenä, oli tuo Battle Cat. Mun mielestä oli tosi mahtava. Yhdellä mun hyvällä ystävällä oli se ja mulla oli sen sijaan serkulta saatui poneja, niin He-Man taisi ratsastaa näillä My Little Poneilla sitten. Tämä Eternia on ehkä se tärkein juttu on tämä moottori, eli tämä pystyy liuttamaan erilaisia aluksia. Tämä on tämmöinen raidetykki tai mikäli onkaan. Tähän voi laittaa ukkelin kiinni lentämään ympäri Eterniaa. Ja sitten meillä on tämmöinen body, missä voi ukkoa kuljettaa. Nämä Eternia on todella hauraita, että varsinkin tämä
raide on semmonen, että niitä tuppaa ajan kanssa hajoamaan. Mulla on alkuperäistä, nämä on reipparuutta vähän vahvempaa materiaalia kuin nämä. Tai sanotaan pehmeämpää materiaalia kuin vaan kovettunut, niin pitäisi kestää enemmän, mutta tosi herkkää tämmöistä vaaleita muovia näissäkin. Niin toivotaan, ettei tapahdu mitään katastrofia niin alusta täältä tipu. Tämmöistä on. Mun Vintage Masters of the Universe-kokoelma on huomattavasti pienempi kuin Ristolla, ainoastaan noin 25 alkuperäistä hahmoa. Mikään näistä ei ole mun lapsuudessa omistamani, vaan suurin osa on kirpputorilta löydettyjä ja melkein kaikilta puuttuu alkuperäiset varusteet ja aseet. Mulla on myös modernimpaa vuonna 2020 kauppojen hyllyille ilmestynyttä Masters of the Universe Origins-sarjaa ja kokoelmani käsittää noin 50 figuuria. Nämä ovat siis Mattelin uustuotantoa ja perustuvat 80-luvun figuureihin. Poikkeuksena alkuperäisiin leluihin niillä on useita niveliä, joita taivuttelemalla hahmot saa erilaisiin poserauksiin. Hahmojen rajat ovat myös irrotettavissa, joten voit tuunata osia vaihtamalla mieleisesi motufiguurin. Muistatko Risto sun ensimmäisen He-Man-ukkelin? Totta kai mä muistan. Se oli itse He-Man. Se oli He-Man? Se oli He-Man, joo. Taisin saada mun 2 vuotta vanhemmalta serkulta. Mulla on lapsuudesta säilynyt ja on iloinen, että taisi olla kaikki alkuperäiset varusteetkin, jos oikein muistan. Niin. Tää oli se ihan eka. Oli tärkeää saada se, kun He-Man kuitenkin kertoo tavallaan siitä hyvän ja pahan taistelusta, niin jotenkin mä olin aina näiden hyvisten puolella. Oli tosi tärkeää, että ensiksi oli niin hyvissä hahmoja. No mun ensimmäinen hahmo, siis mä muistan itse sen tilanteen, kun se ostettiin. Turussa on itse asiassa vieläkin semmoinen liike kuin Muovitukku. Mä olin mun isän kanssa, se oli ehkä vuotta 86 tai olisiko se ollut sitten 86-87, jotain sitä luokkaa. Ja mä en muistaakseni edes tiennyt, että mikä oli Masters of the Universe, mutta muistan, että siellä oli semmoinen yksi seinä, missä oli todella paljon niitä bokseja. Ja sieltä valikoitu yksi hahmo mukaan ja se oli kuule tämmönen pitkää kieltä näyttävä Tung Lashor. Ja en mä tiedä yllättävä valinta. Siis jotenkin. Mä en tiedä mikä on motu, mutta tää jotenkin näytti tosi kiehtova. Tää sudenkorento. Mä sanoin, että sudenkorennoksi. Niin taitaa olla. Sudenkorento käsistäni. Tämän mä valitsin kaiken seasta sitten ja mä kävin tossa, olikohan se vuosi tai 2 sitten, niin mä kävin siellä muovitukussa ja kävin ostamassa He-Man-nukon, niin mulle itse asiassa oli tää Masterverse Teela-hahmo. Mä menin, että vitsi, vähän nostalgia pörinässä menin sinne, että täältä mä oon joskus ostanut ekan He-Man-ukkeli ja niin sitten mä ostin se Masterverse Teelan ja sitten mä menin ylpeänä sinne kassalle. Mä olin joskus aikaisemminkin ostanut täällä He-Man-ukkeli. Mä olin siellä joku 6-vuotias ja mä olin ehkä enemmän innoissani siitä, kun se kassahenkilö. Siis ajattelen, miten paljon niin tämmöisiin ukkoihin niin mahtuu muistoja. Kyllä. No on just tärkeät noin muistot tavallaan. Että sen takia tätä keräilykin tehdään, että nämä on nostalgisia ja paluu sinne lapsuuden viattomuuden aikaa tai jotain tämän tyyppistä eskapismia vähän. Mulla oli toinen hahmo oli Snoutspoutti. Jostain syystä mä tykästyin siihen, että mä tykkäsin tosta, kun se ruiski vettä ja tää on ollut meillä kasariysärillä saunassa. Mä oon tuolla kiukaalle pistänyt vettä. Et se on varmaan ollut siis 10 jollei 100 kertoja niin kuin mulla mukana leikeissä. Edelleen toimii ja vähän on kärsää joskus järsitty, mutta en ole raskinut vaihtaa sitä, kun tää on se mun alkuperäinen lapsuuden hahmo. Mä en itse asiassa tiedä yhtään, mihin mun alkuperäiset He-Man-ukkelit on kadonnut aikoina. Onko ne kirpparille, onko ne yksinkertaisesti kadonnut? Mulla ei ole mitään mielikuvaa siitä. Mutta mulla oli tämä aivan mainio Scareglow, eli tää oli hahmo, mikä hehkuu pimeässä. Ja tää on nykyään, eikö tää joku 100 € ukkeli suurin piirtein? On varmaan 150 tai jotain. Riippuu, että onko siellä kaikki nuo vehkeät mukana. Mulla on tää nyt, mä oon ostanut tän kyllä jälkikäteen, mutta siinä ei alkuperäistä tätä sauvaa sitten ollenkaan. Että siinä on sitten se, mikä tulee siinä Pääkallolinnan mukana, sellaisessa pare-sauva. Niin se on joo, sehän ei tavallaan loista pimeässä. Se ei loista pimeässä. Sulle pitää hankkia ehdottomasti semmoinen. Mä en tiedä, onko tämä oikeasti niin tosi rare, mutta tämä on niin hieno. Sitten toinen harvinaisuus, mikä mulla oli, niin on tämä Turbodactyl. Moni ei muistakaan varmaan, että siinä motun loppupäässä tuli tämmöisiä dinosauruksia. Niin mulla oli tämä Turbodactyl. En kyllä tiedä, mihin se on kadonnut, mutta tämäkin on. Kattelin just hintaa, että kyllä tästä niin saa pitkälti
kolminumeroisen luvun maksaa Kyllä. tästäkin. Täällä pystyy niin nappaamaan vaikka sua nenästäkin, jos haluaa. Näin. Kiitos. Eikä sitä. Joo, tää on just hyvin sitä, ollaan menty aina sen ajan mukaan, että on näitä dinosaurusteemaa ja on vähän niin kuin Transformers-teemaa muuttuvaa ja on ninjoja, on mitä ikinä Just silloin näin, olikaan kyllä, sitten joo. tavallaan pinnalla avaruusteemaa ja muuta. Joo. Mun piti sanoa jäi kesken vielä se mun kolmas hahmo itse asiassa oli tää Ninjor. Tuli tuosta Ninjoista mieleen, että mä dikkasin Ninjoista tosi paljon. Ja, Toi on kyllä tosi hieno hahmo. joo, ja tää oli varmaan sitä aikaa, kun oli vähän niinku Turtleskin tulossa. Amerikan Ninja oli kova juttu Totta, ja kaikki Karate Kidit, niin Joo. kyllä tää siihen niin kuin pirtaan menee. Tää ei niinku mun mielestä näytä välttämättä ihan hirveästi motuhahmolta, mutta kyllähän tää niinku näitten se hienous ehkä miten lapsenkin ihastunut verrattuna muihin lelusarjoihin, niin jos vertaa vaikka näitä just Star Wars-ukkeleita, niin ne olisi aika pieniä, staattisia, kädet liikkuu näin ja jalat näin, niin näillä on tämmöinen hyökkäävä asento ja järjettömät arskalihakset tällaiset, että tää oli niinku se tarkoitus oli poimia sitten näiden lapsuuden 3 hahmon päälle niitä, mitä ehkä kavereilla oli milloin leikkinyt tai mitä olisi halunnut ja sitten yhtäkkiä selviikin, että he on ollut tämmöinen Eterniakin, joskus aikuisia. Mulle vasta selvisi, en mä tiennyt. Ollut kuulemma stokka jouluikkunassa joku 88 tai 89. Siis tää on ihan valtava. Siis tää on ihan käsittämättömän iso ja sulla on vielä toimiva setti, että tossa kulki toi alus. Ja tää on hieno. Mitäkään tää on maksanut silloin aikoinaan? Onko sulla mitään? Mitä muistat, mä olisin jossain kuvastossa joskus nähnyt, olisiko jotain 800-900 markkaa ehkä. No on se silleen kallis ollut. Et jos videopelit maksoi sen joku 500-600 markkaa, niin on tää ollut kallis. Ja kuka vanhempi haluaa tavallaan lapselleen tämmöisen, mikä vie koko leikkihuoneen. Mistä on keskellä huonetta tässä nytten kietotaan? Joo, tää ei normaalisti ole tässä. Ei, tää on, tuolta nurkasta raahattiin äsken tähän, mutta on tää kyllä hieno. Tää on siis suomalaiselta vanhalta keräilijältä ostettu. Onko siitä 510 vuotta, mitä tässä nyt on näitä tullut hankittua enemmän. Niin tää oli viimeisiä isoja paloja, mitä mut puuttuu. Mutta tästä kun ostin, niin yksi osa puuttuu. Tuollainen tuulilasi tuolta punaisen tykin päältä, missä asemies riahuu siinä, niin se tuulilasi puuttuu. Niin siinä on varmaan kallein kilohinta, mitä mä oon ikinä maksanut. Et sain sen tuulilasin, se oli pakko, kun sun piti saada completeiksi, niin näin se vaan on. Et kyllä sit se tuntui hyvältä, kun se oli hankittu se tuulilasi. Joo. Arvas, mitä nyt tehdään? Nyt me kaivetaan Commodore 64 esiin ja ruvetaan pelaamaan vähän Masters of the Universe-pelejä. No niin, katsotaan mitä sieltä löytyy. Masters of the Universe The Ill-Earth Stone julkaistiin vuonna 1987 Commodore 64. Pelissä He-Man lähtee pelastamaan Eterniaa pääkalolinnan haltuun ottaneelta Skeletorilta. Käytännössä pelaaja liikkuu ruudusta toiseen, nujertaa vihollisia ja yrittää selvittää, mihin suuntaan peli haluaa seuraavaksi viedä. Täytyy sanoa, että kyllä niinku tunnistettava on niinku He-Maniksi, toisin kuin joku, tulee mieleen vaikka joku ET-peli. Niinpä. Muistat varmaan tämän Atarin. Muistan kyllä. Eihän siitä niinku, piti aika paljon mielikuvitusta käyttää. Ja se, että ylipäätään tässä soi niinku, vähän ehkä kulutetaan puhki, niin He-Manin eli Masters of the Universen teema soi tässä. Pelin hahmot ovat kuitenkin yllättävän hyvin tunnistettavissa. Graafinen ilme on kömpelö, mutta esimerkiksi Merman, Beastman ja He-Man itse erottuvat varsin selvästi. Onko toi nyt sitten... Mikähän tää olisi? Tää näyttää vähän tuolta Fright Fighterilta ehkä, tai joku. Oliko se tässä lattialla äsken? Taisi olla, joo. Mun mielestä oli kaikki. Ja näin pelissä jatkuukin koko ajan arvausleikki, kuka vihollinen on kuka. Hahmojen tunnistaminen muuttuu minipeliksi itsessään. Kukahan toi on muuten tuolla, ketä ammuskelee? Se näyttää vähän liskomaiselle. Olisiko se joku käärme? Totta. Ettei se ole se sun Tung Lashors. Tung Lashors, ja totta muuta. Mutta vaikka visuaalinen toteutus on välillä, 80-lukua parhaimmillaan tai pahimmillaan, on pelissä myös hetkiä, jolloin se osuu nostalgian hermoon todella vahvasti. Nyt me nähdään pääkalolinna. Ja toi on ihan mun mielestä makeen näköinen. On. Valitettavasti nämä huippukohdat eivät kanna kovin pitkälle, sillä peli kärsii massiivisesti kontrollien kankeudesta. Tasoloikka ei toimi, ei sitten millään. Hyppyjen ajoitus tuntuu enemmän tuurilta kuin taidolta ja koko pelin liike on kuin liisterissä tarpomista, että kokeneempikin pelaaja turhautuu nopeasti. Tää ei ole ihan tarkka tää tasoloikka-elementti kyllä tässä. Oi.
Ja tämän kaiken päälle peli sisältää omituisia bugeja tai ehkä ominaisuuksia, jotka heittävät pelaajan täysin satunnaisesti joko takaisin alkuun tai seuraavaan ruutuun ilman minkäänlaista logiikkaa. Aha, ja takas alku. Jos mä olisin lapsena tämän pelin saanut, mä voisin kuvitella, että mä olisin hieman pettynyt, että ei tää ole mun He-Man, että ei vastaa ehkä sitä kokemusta, mitä animaatiot ja nuo kaikki leluukkelit on tarjonneet. Mutta joo, ihan hauska yritys. Plussaa pelistä pitää sanoa, että tämä näyttää Masters of the Universelta. Kyllä, ehdottomasti. Musiikit muistuttaa Masters of the Universesta. Jopa hahmotkin on osittain tunnistettu. Merman. Ja mun mielestä He-Man on ihan Kyllä. niin kuin kaikin puolin oman itsensä näköinen. Ja pääkallolinna oli mahtava. Kyllä näin. Seuraavaksi päätettiin testata Masters of the Universe The Movie-peliä. Tämä on siis virallinen peli vuoden 1987 elokuvasta, jossa Dolph Lundgren pullistelee He-Manina ja Frank Langella vetää todella upean Skeletorin roolin. Lapsena leffa ei uponut muuhun yhtään, mutta aikuisena se on ihan mukiin menevä skifi-fantasia. Oho, heti aletaan ampua. Heti, tää on myös smuppi. Joo, ei tää niinku He-Manilta tunnu, mutta Äkkiseltä näyttää, että tässä on vähän enemmän meininki kuin äskeisessä. Kyllä. Onko tuossa joku miekkamittari tuossa muuten kellon vieressä? Joo, on. Onko se niinku health? En tiedä. No kohta se nähdään, kun saadaan osumaan. Joo, se on healthy. Joo, kato, kyllä se lähtee se healthy siitä. Että kyllä tässä silleen tarkkana saa olla. Että mä en tiedä, miten sitä tässä pelissä saadaan. Hei, tuolla on varmaan, kato miekka. Okei, No sit niin, sä healthy. olis. No niin. No niin. Eli, Ei mikään huono juttu. joo. Vaikka ammuskelua riittää, niin mitä He-Man tarinasta on jäljellä? No, ei kovin paljon. Paitsi silloin harvoin, kun peli muistuttaa, että tämä on se leffapeli. Esimerkiksi kun Teela ilmestyy ruutuun antamaan neuvoja. Hyvin hitaasti. Tämä menee tosi hitaasti tämä teksti. Hurry. Niin, tässä on joku aika. Kyllä tässä on aika. Minnes päin me suunnataan, että missä tämä meidän kohtamispaikka on? Hän ei antanut tästä mitään niin detaljia. Pelissä kerätään sointuja, ja kun ne on kaikki kasassa, He-Man pääsee kohtaamaan Skeletorin. Onko tämä niin aina joka pelikerralla niin eri kokemus, että onko tässä niin ennalta määritetty se, että mistä sä löydät niitä sointuja? Me ei olla ainakaan löydetty vielä Siinä on just kerran. You have discovered a core. Mahtavaa. Ja meillä on nyt, onko se nyt sitten toi koko rivi, mikä pitää saada täyteen, että kyllä tässä niin hetki menee. Ei riitä toi 6-7 minuuttia. Ei kyllä mitenkään. Mutta ehkä oudoimmalta pelissä tuntuu se, miten vähän tämä muistuttaa Masters of the Universea. Jos et tietäisi mitä pelaat, voisi olla vaikea arvata. Jos sulla annettaisiin joikkari käteen ja sä et tietäisi niinku yhtään mitään, mikä peli on, niin vastaisit sä, että tää on He-Man peli. No ei, ilman tuota Teelaa ei kyllä todellakaan tunnista se. Mutta nyt kun tietää, että tää Dolph Lundgren olevinaan, niin ehkä joo, mutta jotenkin mä odotin, että tässä on lähtökohtaisesti miakkaa heiluteltu. Kuitenkin niin He-Man aika paljon assosioituu siihen miekkaan. Ja... Kyllä. Mutta kaikkein hämmentävin osa on kartta, joka aiheuttaa enemmän kummastusta kuin auttaisi pelaajaa seikkailussa eteenpäin. Ollaankohan me tossa niinku, onks toi musta piste nyt? Katsotaan, mä lähden tästä Tietysti se pois. Ammu. Missä me oltiin? Ollaanko me joku musta piste? Mut se, vai onko niitä sointui, mutta pitääkö me niinku tästä tulkita, että missä me ollaan kartalla? Koska tässähän me ollaan niinku jossain mutkassa nytten. Taas tavallaan mentiin tämmönen äsken. Tuollaisi nyt oli yläkulmassa vai vasemmassa alakulmassa? Mä yhtään kysynyt kärryllä. Kiitti kartasta, mutta ei kiitti. Niin, siis niinku, okei. Ja se mikä tässä on tosi outoa, että kun sä kuljet ruudusta ulos, niin sit sä aina spavnaat seuraavan ruudun keskelle ja sit sä menetät ihan täysin sen suuntavaiston, että Kyllä. mistä sä oot tullut. Kokonaisuudessaan The Movie-peli on kummasekoitus ammuskelua, sointumetsästystä ja suunnistusarpajaisia. Ei ehkä klassikko, mutta ehdottomasti mielenkiintoinen aikakapseli 80-luvun lisenssipelisuunnittelusta. Mutta jos pitää verrata näitä kahta peliä, tätä The Movie versus tätä Ill-Earthstonea, niin kyllä tää on tavallaan hauskempi. Tuntuu, että tässä on niin kuin paremmat kontrollit ja semmoinen niin kuin enemmän niin kuin pelaamisen meininkiä. Kyllä, mutta toisaalta se niinku, ne Masters of the Universesta tutut Niin. tavallaan hahmot ja musiikit ja kaikki puuttuu. Että Kyllä.
Ja siinä läpileikkaus Masters of the Universe-keräilyyn. Hei, kiitti Risto, että pääsin käymään ja oli aivan sikasiistiä, että näytit tämän sun aivan mielettömän kokoelman meille. Kiitos Pete, kiva kun kävit ja toivottavasti tämä herätti myöskin teissä nostalgisia fiiliksiä. Ja just kirjoittakaa niistä teidän motumuistoista tonne kommenttikenttään, tykkään lukea niitä. Ja jos tykkäsitte videosta, painakaa peukkua ja jos sisältö miellyttää noin ylipäätään muutenkin, niin tilatkaa kanava. Tässä on Risto, mä oon Pete ja tää oli Super Peten pelit. Moikka! Moi!